hei, mitkä nää oli nää, mitkä me saatiin lahjaksi? Mä oikeesti tiedä. Me ei tiedä. Pelottaa tietää. Me saatiin tämmöset, eikö se liittyy meidän tähän hihnaan täällä? Tosi matchaavat, että siitä propsit. Ja seuraava biisi. Meillä ei konkreettisesti taida olla sillä nimeä, mutta me ollaan nimetty se treeniksi. Biisi, joka me osataan soittaa. Tai siis uusi biisi, joka me osataan soittaa. Niin tosiaan me ei olla soittu tätä biisiä koskaan ennen livenä, elikkä te ootte vähän niinku, me säästeltiin sitä teille. Ja plus, että tää on eka biisi, mitä me ollaan soitettu niinku nelistää. Joo. Eka biisi, mikä me opiteltiin nelistää, että tässä on Kinnulla saa vähän leikkiä bassolla ja niin, Eetu saa leikkiä rummuilla ja kaikki saa leikkiä. Juu, ja tosiaan viimeinen kappale, että äänestäkää sitten meitä. Kiitos. Tää on tosi herkkää. No niin, pistetään käyntiin joo. Mies rakkautta. This whole time you have called yourself a man, but the monster is only created that can do something like that to someone. Now you're thinking in your danger what you have done. What they do. Body is fucking pale, there's kids. It's not their walk for the meaning that's good. This whole time you have called yourself a man, but because there is always been that guy. Do something like that. No!
Kiitoksia Brainless People. Mitä? Meneekö jatkoon vai ei? Meneekö jatkoon? No huhhuh. Mä lasken 3, voi sanoa, että joo tai ei, että meneekö jatkoon? YKK. Mahtavaa, tää on aika selkeä homma. Mutta sen lisäksi niin teidän pitää nyt sitten äänestää heitä, että tämä